Morjesta, ja se on Osmonautti tässä näin uuden videon parissa. Tänään tulee SoundCloud-uutisia, eli siis käydään uutisia liittyen uuden rapin skeneen, SoundCloud-rapin skeneen, rap-musiikin skeneen, yleisesti ottaen kaikenlaisia rappimaailman uutisia. Ennen kuin mennään näiden meidän uutisten pariin, niin mä haluan kertoa mun kaupallisesta kumppanista tällä videolla, eli siis Junkyardista. Junkyard on vaatekauppa, josta saa kaikki siistimmät vaatteet. Kaikki nämä vaatteet, mitä mulla on tässä videolla päällä, niin ne löytyy Junkyardin kaupasta, ja tuolta videon tietoboksista löytyy linkit joka ikiseen noihin vaatekappaleisiin. Mulla on myös teille alekoodi Junkyardin kauppaan, eli siis koodilla Osmonautti20 saa 20% alennuksen, kun ostaa vähintään 50 eurolla, ja tää alekoodi ei koske jo valmiiksi alennettuja tuotteita. Koodi on voimassa ensi kuun 15. päivään asti. Kerro mulle alas tuolla kommenteissa, jos ostit jotain Junkyardin kaupasta, ja jos ostit jotain, niin kerro, että mitä. Kiitos Junkyardille videosponsoroinnista, ja mennään meidän uutisten pariin. Ensimmäinen uutinen liittyy 21 Savagein ja Metro Boominin uuteen albumiin, eli siis Savage Mode 2. Tää on jatkoa vuonna 2016 julkaistulle Savage Mode-albumille. Tällä uudella albumilla on 15 biisiä, ja ne kappaleet, joilla 21 menee just tämmöseen kunnon gangsta-modeen, niin ne biisit natsaa erittäin hyvin. Muun muassa kappaleet Running ja Sliding. Mun mielestä tää oli kokonaisuutena erittäin hyvä levy, pidin erittäin monista biiseistä ja justiinsa lisäsin omille listoille tosi monta biisiä tältä albumilta. Albumin kappaleesta My Dog, siitä julkaistiin myös musiikkivideo. Tähän loppuun olisi myös hyvä mainita se, että Metro Boominin tuottaja-albumi, jonka se julkaisi muutama vuosi sitten, niin se meni tuossa muutama päivä sitten platinaa, joka on erittäin hieno juttu. Onnittelut Metro Boominille. Seuraava uutinen liittyy Migos Trion Offsettiin sekä Cardi B:hin. Monet varmasti tietää, että he ovat yhdessä, mutta nyt viime aikoina heille on tullut taas kerran ongelmia. Noin kuukausi sitten Cardi B jätti eropaperit hovioikeuteen, mutta nytten he ovatkin vissiin taas palaneet yhteen. Käydään tää juttu sillain ns. Aikajärjestyksessä, että miten tää homma on oikein mennyt. Kuten mä sanoin, noin kuukausi sitten Cardi B jätti paperit tonne hovioikeuteen. Ja sitten siitä meni noin kuukausi eteenpäin, niin Cardi B:llä oli syntymäpäivät. No sitten kun Cardilla oli syntymäpäivät, niin ne oli kuitenkin nähty yhdessä juhlimassa. Ja muun muassa Offset postasi paljon sen instansa videoita, kun se oli Cardin kanssa juhlimassa. Ja ne oli nähty siellä kuitenkin intiimissä merkeissä. Kun nämä videot tuli nettiin, missä ne nähtiin juhlimassa yhdessä, niin kaikki mietti samaa asiaa. Mitä ihmettä ne tekee yhdessä, kun ne on just eronnut, ja mitä ne oikein tekee, miksi ne on noin tolleen niin kuin lähekkäin koko ajan, ja miksi ne tekee tommosia juttuja, kun ne on eronnut. Cardi B sitten avasi tätä keissiä se IG-livessään 13.10. ja siellä se kertoi, että yhtenä päivänä on iloinen, toisena päivänä haluan hakata hänet, sitten alan ikävöidä häntä, on vaikea olla puhumatta parhaalle ystävällesi, ja on vaikea olla ilman... Ja näin se niin kuin virallisti heidän yhteen paluunsa. Näiden suhde on ollut täynnä ylä- ja alamäkiä, ne on eronnut erittäin monta kertaa tässä vuosien saatossa. Toivottavasti niiden jutut tulisi nytten kestämään, toivottavasti tämä ei ole mikään julkisuuden joku temppu. En oikein tiedä, välillä vähän tuntuu siltä, koska tuntuu, että nämä eroo joka viikko. Silleen, että sitten aina kun nämä eroo, niin siitä on tehdään kuitenkin iso juttu. Cardi B:llä on ollut myös ongelmia Instagramin puolella viime aikoina. Ja hänen alaston kuvansa liikattiin hänen omalle Instagram-sivulleensa storin puolelle. Ja tässä keississä on se outo, että se ei ollut kukaan hakkeri, kuka niinku levitti nämä kuvat, vaan se oli Cardi B itse. Cardi B kertoi, että se oli vahingossa postannut tämän kuvan, ja se oli siis tehnyt niin, että se oli ottanut kuvan sen turvonneesta huulestaan, niin se piti näyttää se tällainen Offsetille se kuva, mutta no... Se oli sitten vahingossa painanut, että postaa IG-storiin, ja se oli sitten meno. Erittäin harmittava juttu, mutta Cardi B ei ainakaan vaikuttanut olevan siitä kovin harmissaan, koska se sanoi, että koska mä oon ollut strippari ja monet on nähnyt mun tissit ennenkin jotain tälleen näillä, niin ei kuulemma ollut niin paha juttu hänelle, mutta ainakin jotenkin tällä ulkopuolisena oli silleen, että aika paha case. Seuraava uutinen liittyy Travis Scottiin ja hänen tulevaan Utopia-albumiinsa. Travis Scott on silloin tällöin aina tiiseltä hänen tulevaa Utopia-albumiaan ja nyt me saatiin tietää, että tämä albumi on tulossa vuonna 2021 ulos. Travis lähetti kirjeen hänen radiotutuilleen ja kirjeessä Travis kiitti tuesta, lähetti tsemppejä näin vaikeina aikoina ja sanoi lopussa "See you guys in 2021 in Utopia". Ja tuolla kirjeen viimeisellä lauseella se meinasi sitä, että hänen uusi albumi on tulossa vuonna 2021. Itse otan todellakin Travisin uutta albumia, toivottavasti tulisi mahdollisimman pian alkuvuodesta, koska fiilan Travis Scottin musiikkia
Ja tähän loppuun olisi vielä hyvä mainita se, että Travis julkaisi hänen uuden kappaleensa noin kuukausi sitten. Ja tämän biisin fiitistä löytyy Young Thug ja MIA. Ja biisistä tuli myös remix. Ja remixillä tähän biisin oli lisätty vielä Future. Tämä kappale kantaa nimeä Franchise. Seuraava uutinen liittyy 6ix9ineen. Ja 6ix9ine on ollut viime aikoina erittäin hiljainen somessa. Se ei ole postannut midiä pitkää aikaa. Nytten tossa noin viikko kaksi sitten saatiin kuulla, että 6ix9ine olisi ottanut yliannostuksen, kofeiinia sekä laihdutuslääkkeitä. Se oli ottanut 2 laihdutuspilleriä kahvin kanssa, kun suositeltu päiväannos on 1 pilleri. Se alkoi voimaan pahointon jälkeen, se sydämen syke alkoi kiihtymään sekä se alkoi hikoilemaan erittäin rankasti. Se hakeutui sitten sairaalahoitoon ja se pääsi sieltä saman päivän aikana sitten myös pois. Tän keissin aikoihin somessa alkoi leviämään video, jossa näkyy, että 6ix9ine oli ottanut värikkään tukan pois sekä myös se oli alkanut kasvattaa vähän partaa. En tiedä minkä takia tai niin kuin mikä tää keissi on, että kai se haluaa vaan vähän chillata ja olla vähän aikaa pois julkisuuden parrasvaloista. Tämän mun videon kuvauksen jälkeen 6ix9ine oli myös käynyt ottamassa tatuointeja, tämmösiä Takashi Murakami-aiheisia. Laittakaa kommentti alas, että onks noita meille siistejä. Puhutaan seuraavaksi vähän Billboard Music Awardsista, jotka järjestettiin viime viikolla. Suosituimpien albumien ja singlejen listoista tunnettu Billboard järjesti vuosittaisen musiikkigaalansa. Ja illan päätähtenä oli kyllä Post Malone, se vei kotiin 9 eri pystiä. Hän sai muun muassa vuoden artisti pystin, eniten striimauksia saanut artisti, vuoden rap-albumi, vuoden rap ja monia muita. Naisten vuoden rap-osion voitti videolla aiemmin mainittu Cardi B. Lil Nas X sai Old Town Roadilla kanssa pari pystiä, muun muassa vuoden rap-biisin ja vuoden myydyimmän biisin pystit. Kanye West sai yhteensä 4 pystiä kristillis- ja gospel-kategorioista. Kun päästiin puhumaan Kanye Westista, mulla on myös muutama juttu liittyen häneen tällä videolla. Elikkä siis Kanye on julkaissut muuten uuden biisin vähän aika sitten. Ja sitten sillä on tulossa myös toinen biisi, josta löytyy fiitistä The Baby. Ja hän on myös hakemassa presidentiksi, kuten hän on puhunut jo monta vuotta. Puhutaan ensimmäisenä siitä isoimmasta jutusta ja siitä kuitenkin ehkä oudoimmasta jutusta. Elikkä siis siitä, että Kanye on asettunut ehdolle presidentin vaaleissa Yhdysvalloissa. Kanye on jo vuosia sitten puhunut, että hän aikoo asettua ehdolle vuoden 2020 presidentin vaaleissa. Ja kun mä kuulin tästä silloin joskus aikoinaan, niin mä olin ihan varma silleen, että joo, että hehe, hauska läppä Kanye ja tälleen näin. Ja kuten varmasti kaikki muutkin ajatteli näin. Mutta ei, hän olikin oikeasti tosissaan tämän asian kanssa. Ja tällä hetkellä Kanye Westia pystyy siis oikeasti Yhdysvalloissa äänestämään presidentiksi, joka on jotenkin erittäin outoa. Silleen, koska en mä ainakaan ikinä uskonut oikeesti, että toi on totta. Mä olin ihan varma, että toi on big cap. Ja Kanyeita pystyy tosiaan äänestämään siis 12 eri osavaltiossa. Nyt monet miettii, että mitkä on Kanyeen periaatteet, tai en tiedä, onko se periaate oikein sana, mutta silleen niinku arvot, ja mitkä on niinku Kanyeen kampanjassa niinku tällaisia keskeisiä asioita, niin hän mainitsee, että sen kampanjassa keskeisiä asioita on perheen, yhteisöllisyyden ja uskonnon tärkeys. Kanyeta haastateltiin, että mitä se oikein tulisi tekemään presidenttinä ja mitä se oikein muuttaisi ja näin edespäin, mutta se ei oikein osannut vastata näihin kysymyksiin ja se vastasi siihen, että joo, se mitä on nyt tekemään nyt sen uutta albumia. Että oikeesti, jos sä oot hakemassa presidentiksi, sulla on kyllä aikaa vaikuttavalle medialle, olikohan New York Timesille vai kelle, tai kenen kanssa nyt tekikään tämä haastattelu, niin kyllä sillä pitäisi olla aikaa silleen, vähän aikaa vastata näihin kysymyksiin silleen. Hohoja. Pari päivää sitten Kanye julkaisi myös uuden kappaleen, joka kantaa nimeä Na Na Na. Ja sielläkin biisillä hän mainitsee, kuinka hän on presidenttiehdokas. Kanyelta ja DaBabylta on tulossa myös yhteisbiisi. Kanye twiittasi sen Twitterissä tällaisen screenshotin. Ja siinä näkyy, kun hän puhuu DaBabyn kanssa heidän tulevasta biisistään. Eikä kuulunut vuorokauttakaan, kun sitten tonne Kanyen Twitteriin tuli tämmönen video. Tämmönen niin kutsuttu snippet, jossa päästiin kuulemaan pieni pätkä tästä kyseisestä biisistä. Uskonpa siis, että tää biisi tulee pian julki, koska kun sitä promotaan tähän malliin. Seuraava uutinen liittyy myös Kanye Westinkin kanssa yhteistyötä tehneeseen Lil Pumpiin. Ja Lil Pump on viime aikoina tiisannut erittäin paljon tulevaa musiikkia. Se on tiisannut 3 eri biisiä nyt viime aikoina ja käydään nää kronologisessa aikajärjestyksessä. Elikkä siis ensimmäisenä se tiisaili tossa joku aika sitten yhteisbiisiään Ski Mask The Slump Godin kanssa. Tästä biisistä ei annettu oikeastaan mitään muuta tietoa kuin pieni snippet, että vähän että millainen biisi tulee olemaan. Tämän biisin nime ei ole kerrottu, tämän biisin julkaisupäivämäärä ei ole kerrottu, mutta varmasti joku päivä tulee pian julki.
Toinen biisi, jota sun tiisailu viime aikoina, on yhteiskappale Young Thugin kanssa. Tämän biisin nimi on Yes Sirski. Tästäkään julkaisupäivästä ei ole mitään tietoa, mutta no antoi kuitenkin Lil Pumpien snippetin biisistä ja kertoi myös biisin nimen. Kolmas biisi, jota sun tiisailu viime aikoina, on nimeltään Don't Mind, ja tällä biisillä on yllätysviittaaja. Se teki IG-fiidinsä postauksen, jossa se kertoi biisin nimen ja sanoi, että biisillä on fiittaaja mukana, yritä arvaa kuka se on. Kommenttikentän mukaan tällä biisillä tulee fiittaamaan NBA Youngboy, koska tää biisi on jo liikannut nettiin. Tän viimeisimmän snippetin yhteydessä se mainitsi myös, että jos tähän videoon tulee 500 000 kommenttia, niin se julkaisee sen biisin. Tän snippetin postauksesta on nyt muutama päivä, ja tällä hetkellä tässä snippetissä on 50 000 kommenttia, eli siis vasta kymmenesosa, osaisinpa puhua, niin siitä vasta kymmenesosa nytten kommentoitu. Elikkä pahalta näyttää, en tiedä, että tuleeko tää biisi koskaan siis julki, jos se vaatii sen 500 000 kommenttia. Mainitsin äsken Young Thugista muutamia sanoin, ja hänestä puheen ollen, siltä on tulossa muuten myös albumi piakkoin. Tuottaja Weezy postasi IG:seen kuvan, jossa on hän ja Young Thug, ja kuvatekstinä lukee, että minä ja Young Thug ollaan työstämässä uutta albumia. Joitain päiviä tämän postauksen jälkeen Young Thug laittoi se IG-storinsa tällaisen videon, jossa kuvaa valkotaulua, jossa käydään yleensä palavereita läpi, ja tämän storin alalaidassa lukee Black Friday, joka on siis 27. päivä ensi kuuta, ja videolla näkyy myös aiemmin mainittu Weezy. Ensi kuussa Black Fridayna saattaa tulla siis mahdollisesti uutta musiikkia Young Thugilta, en nyt varmaksi mene sanomaan, mutta kyllä nämä postaukset antaa vähän osviittaa siitä. Huhujen mukaan tämä albumi, mikä on tuossa pihalle, on Slam Language 2, eli siis Young Thugin USL-levyyhtiön tällainen niin kuin yhteislevy, eli siis tällä albumilla on mukana kaikki USL-lafkan artistit. Tossa oli kaikki tämän päivän uutiset. Kiitos, jos pääsit tähän asti tätä videota. Kommentoi alas, mitä fillasit tästä videosta. Ja muista tykkää tästä videosta, jos et ole tykännyt. Ja tilattaa mun kanavaa, jos et ole tilannut. Muistuttelisin tähän loppuun muuten myös vielä sen, että kannattaa käydä tsiikaamassa Junkerin kauppa. Videon tiedossa linkkiin sinne ja videon tiedossa linkkiin kaikki näihin vaatteisiin, mitä mulla oli päällä tällä videolla. Käytä mulle koodia Junkerin kaupassa, eli siis osmanotti20. Nähdään taas ensi videon parissa. Oli kiva pitkästä aikaa tehdä uutisvideoita. Näitä on tullut taas vähän aikaan, koska on ollut Intissä. Nähdään taas ensi videon parissa ja se on moi.